Kiitoksia. Tämä seuraava kappale käsittelee sellaista tunnetilaa kuin levottomuus. Kappale onkin jo käynnissä. Ja mä aistin sitä levottomuutta täällä puistossa tänä iltana. Se on sellainen ihan tietty tuoksu, mitä voi nuuhkia. Ja se on hyvä tuoksu, se on hyvä tunne. Välillä meidän pitää olla vähän levottomia. Välillä on niitä hetkiä, jolloin täytyy päästä itsemme irralleen. Välillä on niitä hetkiä, jolloin täytyy karistaa sellaiset viimeisetkin ihmisyyden kahleet päältään. Tää on tuo evoluutiossa taaksepäin apinoiksi. Mä kutsun tätä sellaisella niin kuin tieteellisellä terminillä kuin pavianisoituminen. Ja tehdään yhdessä pavianisoituminen. Mä kerron, miten se tapahtuu. Mä kiipeän tänne ylös näyttämään. Nostetaan jokainen oikea nyrkki pystyyn. Oikea nyrkki pystyyn. Sitten tehdään näin. Mulla vaan, sitä ei saa sanoa.